Pitäisikö meidän syödä ötököitä? Hassu kysymys. Me syödään jo. Ei, mä puhun vain aasialaisista, jotka, tai afrikkalaisista, jotka syö niitä toukkia, heinäsirkkoja, friteerattuna ja niin edespäin. Meidän kaikkien ihmisten elintarvikkeissa on, ja on aina ollut, ötököitä. Siellä on toukkia, etanoita, matoja, kaikkea ihania sellaisia pieniä otuksia. Ja me syödään niitä. Susuklassa on torakoita. Monesti salaatissa voi olla paljon pieniä otuksia, joita jää näkemättä. Itse asiassa etanatkin voi olla yllättävän pieniä. Mä oon nyt palstaa hoitanut, niin siis ne niinku alku... Ne voi olla niinku... Niitä on ihan niinku mahdoton nähdä. Mutta etanoita ne silti on niinku aluillaan. Ja sitten lapsena. Varmasti oot syönyt muurahaisen joskus. Varmasti oot halunnut tunkea kaiken näköisiä asioita suuhun, mutta et vaan muista, mitä kaikkea sinne on tungettu. Ja sitten samalla, kun pyöräilet, sinne menee aina niitä mukavia pikkukärpäsiä suuhun. Ja kun nukut ja niin edespäin. Ja mikä meillä on ongelma oikeastaan ötököiden syömisessä? No, tietenkin kulttuurillinen asia. Jokaisessa kulttuurissa ja ruokakulttuurissa erityisesti on näitä tiettyjä asioita, joita ei vaan saa syödä. Islamiuskoset, niin ne kokoavat sianlihan ihan ällöttävänä, siis semmosena lä. Ja sitten me länsimaalaiset, niin meilläkin on tiettyjä liharuokia, joita me koetaan ällöttävän. Esimerkiksi koiranliha, kissanliha, no vaikka marsunliha. Eli niillä ei ole mitään tekemistä oikeastaan sen kanssa, että mitä se itse syötävä on. Se on enemmänkin se vaan, että mitä meillä on joko uskontoa, tai sitten meillä on jotain kulttuurillisia asioita, meillä on jotain hirveästi tarinoita jostain, että se on sitä ja sitä ja niin edespäin. Mutta sillä ei ole mitään tekemistä oikean maailman kanssa. Ötökät ovat tietenkin ratkaisu meidän ruokapulaan. Kannattaa joskus katsoa, että kuinka paljon maapallon pinta-alasta on semmoista pintaa, jossa voi viljellä. Ja katso vielä uudestaan, että kuinka paljon tästäkin on oikeasti sitä, jossa oikeasti voi viljellä. Ja sen jälkeen voit katsoa, että kuinka paljon meillä menee vettä viljelyyn, ja sen jälkeen katsoa, että minkälaiset vesivarannot meillä on, makean veden varannot siis. Merivettä on vähän vaikea juoda, kuten tiedät, ja merivedellä on vähän vaikea kasvattaa asioita. Näin. Syökäämme siis ötököitä. Okei, totta kai tällaista asiaa ei voi tehdä niitä... Jes, nyt lähti se kulttuurillinen ja sosiaalinen koodaus tuosta ikkunasta. Otetaan vähän heiläsirkkaa. Mutta mitä me voimme tehdä on oikeastaan sama, että me ollaan nytkin tehty. Tai siis me ollaan nyt syöty niitä ötököitä. Niitä on meidän elintarvikkeissa, niitä on mahdotonta välttää. Eli me vaan keksitään erilaisia muotoja. Meillä voi olla ne friteeratut heinäsirkot, ne silti näyttää heinäsirkoilta. Meillä voisi olla myös vähän niin kuin jauhelihaa. Eli me voisi ötököistä tehtyä tämmöistä jauhelihaa, joka tietenkin ötökät maistuu oikeasti hyvällä. Siis oikeasti. Tämä on ihan universaalisti ymmärretty ilmiö, että monetkin länsimaalaiset, jotka vihdoinkin uskaltavat maistaa sitä, niin se maistuu hyvällä. Niin meillä voisi olla tämmöisiä miettiä tällaisia muotoja, niin että ne ovat syötävän näköisiä. Siis ne ehkä vähän huijaavatkin, että hei, tämähän on lihaa. Vähän niin kuin hevosenlihaskandaalissa. Ja se, että tosiaan ötökkä on ravintona sen verran hyvää. Paljon proteiinia ja sitten siinä ei ole niin paljon rasvaa ja hiilihydraatteja ja muuta. Eli se on hyvin energiapitoista ja kaikista tärkein pointti siinä tosiaan on se, että se on helvetin ympäristöystävällistä, todella helppoa kasvatettavaa ja sitten oikeastaan aika helppo käyttääkin. Niillä on ihan yhtä paljon käyttömuotoja kuin lihalle ja muullekin. Ja vielä sitten sekin, että lihahan on aika vaarallista syötävää. Liha on periaatteessa sellaista, jonka pitäisi ehkä olla ällättävämpääkin joidenkin ötököiden. Otetaan nyt huomioon, että kuinka paljon erilaisia hermomyrkkyjä ja kaikkea muita hauskoja asioita lihassa on, kuinka helposti liha pilaantuu ja kuinka paljon helposti liha pilaantuu sillä tavalla, että sitä ei edes huomaa. Minkälaisia kivoja tauteja tulee esimerkiksi kananlihasta, kalanlihasta, minkälaisia erilaisia parasiitteja on esimerkiksi kalassa. Mutta eiköhän me tähän johonkin jossain vaiheessa päästä, ja se on vain meidän sukupolvi. Muistetaan nyt, että jos meille tulee seuraava ja sitä seuraava sukupolvi, niin ihan helposti voi hyväksyä tämän ötökän syönnin. Ja tämä on voitu osoittaa ihan empiirisesti ja ihan faktana muualla maailmassa. Ei muuta.